kiitos, kunnia ja valta, iankaikkinen on Herran Jeesuksen. Aamun kalpeassa valossa kaljuuntuneet puut irvistelevät. Tuuten imuroimat, veden huuhtelemat, paljaat kalliot jään vaippaa odottavat. Elämän paetessa ympäriltä ikävöin kesän lämpöä ja läheisyyttä. Kylmiltä tuulilta käsivarsiesi suojaa. On Herran Jeesuksen. Niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, poika ei voi itsestänsä mitään tehdä, vaan ainoastaan sen, minkä hän näkee isän tekevän. Sillä mitä isä tekee, sitä myös poika samoin tekee. Sillä isä rakastaa poikaa ja näyttää hänelle kaikki, mitä hän itse tekee. Ja hän on näyttävä hänelle suurempia tekoja kuin nämä, niin että te ihmettelette. Sillä niin kuin isä herättää kuolleita ja tekee eläviksi, niin myös poika tekee eläviksi, ketkä hän tahtoo. Tämä oli mielenkiintoinen teksti. Tässähän niin kuin kerrotaan, just kun Jeesus oli maan päällä, niin silloinkin hän näki hengen silmin, pyhän hengen kautta, että mitä isä tekee, niin hän tekee samoin. Että Jeesushan oli jatkuvasti rukouksessa ja yhteydessä isään ja sitä kautta hän sai toimintaohjeet. Näin mä käsittäisin tämän näin. Kyllä, Jeesus on maan päällä kävellessään niin oli 100% ihminen, mutta täydellisessä pyhän hengen voitelussa, niin sen takia hän pystyy just nimenomaan tähän tekemään vain sen, mikä isä tahtoo. Aivan. Ja jotenkin se on niinku sellainen mieleenpainuva Jeesuksen elämästä se esimerkki, että jos hänellä oli työntäyteinen päivä, niin hän jopa yöllä meni hiljaisuuteen, yksinäisyyteen rukoilemaan. Koska siellä hän sai olla isänsä kanssa ja sai niitä toimintaohjeita. Ja musta on erittäin hyvä ihan meille kaikille uskoville tämä esimerkki, että mitä enemmän me ollaan yhteydessä Jeesuksen kautta Isä Jumalaan, niin sitä enemmän Pyhä Henki meissä voi vaikuttaa niitä tekoja, mitä Isän sydämellä on. Mitä hän tahtoo, että me tehtäisiin, me oltaisiin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja kyllä se vaatii sellaista Jeesuksen läheisyydessä viihtymistä ja olemista. Että meistä tulisi tämmöisiä ihmisiä, että me ei hössötetä siellä ja täällä, vaan voitaisiin olla tekemässä oikeita asioita oikeissa paikoissa ja vielä oikeaan aikaankin. Että ainakin mua puhuttelee kovasti. Joo, kyllä se on tärkeää, läheisyys Jeesuksen kanssa tosiaan ja rukous. Eihän tämä Pyhän Hengen ohjaus, vaikka hänen yksi nimistään onkin vierellä kulkija neuvonantaja, niin ei ole itsestäänselvyys. Ja kyllä siis kaikesta rukouksesta huolimatta niin sanotaankin, että on tällaisia erämaajaksoja uskovillakin, niin silloin se Pyhä Henki, hän on hiljaa jostain syystä. Kyllä. Ja välillä jopa ottaa meidät niin sanotusti hyllylle. Koska ehkä valmistaa jotain uusia asioita varten, että ei kannata pelästyä sitä, että ei koko ajan lauteilla tavallaan tekemässä jotakin ja höysäämässä, vaan ihan se jo, että Jumala voi ottaa meidät sivuun. Me tutkitaan meidän elämää ja meidän tilaa Jumalan edessä. Me ammennetaan hänestä enemmän, me opitaan tuntee häntä, me käydään ehkä joku koulu läpi, minkä Isä Jumala sallii, koska hän kasvattaa meistä ihmisiä, jotka sitten yhä enenevässä määrin ja yhä sellainen kirkkaammin pystyy kuulemaan Pyhää Henkeä ja tekemään niitä tekoja, joita Jeesus Kristus teki. Et tavallaan aika kutakin ihmisen elämässä, että on niitä sivussaolojaksoja, mutta sitten on taas niitä työntäyteisiä, että Jumala kutsuu ja lähettää saman tien. Mutta jotenkin minua aina on puhutellut Jeesuksen elämässä myöskin se, että kun hän sai ne toimintaohjeet sitten Pyhältä Hengeltä, niin
niin hän käsitteli ihmisiä yksilöllisesti. Hän ei koskaan toiminut arvailun varassa tai jotenkin ilmaan hosuen, että mitäköhän tässä nyt pitäisi niin kuin tehdä, vaan hän kerta kaikkia meni ja teki sen, mitä hän näki ja tiesi Isän tahtovan tehdä. Ja nimenomaan tämä asia haastaa mua itseäni todella niin kuin paljon siihen, että hei, että me voidaan päästä tähän ihan samaan. Ja kun rupesin miettimään sitä, että kun Jeesus sanoi, että voitte tehdä vielä niin kuin suurempia tekoja kuin hän teki, niin että mitä se vaatii niin kuin meiltä. Ja mun mielestä se on juuri tätä, että mä tulen Jeesuksen läheisyyteen koko ajan enemmän ja enemmän. Että mun suhde voisi olla elävä suhde. Että se ei olisi joku sellainen tieto, sanan tieto tai joku pään tasolla oleva tieto tai tämmöinen, vaan semmoinen jano suhteeseen, elävään suhteeseen. Että jotenkin Pyhä Henki saisi herättää sen elävän suhteen, jolloin mä tiedän, mä kuulen herkemmin ja mä pystyn tekemään niitä asioita, mitä Isä Jumalan sydämellä ja unelmissa on. Ja se, että silloin myöskin olisi mahdollista se, kun tulee ihminen rukoiltavaksi esimerkiksi. Mä oon miettinyt tätä, että mä en niin kuin arvaile, että mitä tässä mun nyt pitäisi niin kuin tehdä, vaan mä voisin jotenkin kuulla, että nyt tämän yksilöihmisen kohdalla mun tulee rukoilla tätä ja mun pitää Jeesuksen nimessä vapauttaa hänet nyt tästä ja jotenkin semmoisia niin kuin konkreettisia toimintaohjeita. Mä uskon sen olevan mahdollista. Ja mua se ainakin haastaa siihen ja tulee semmoinen, niin kuin, että mä tahdon Herra tätä. Joo, hänelle kiitos, niin Pyhä Henki tosiaan paljon ohjaa esimerkiksi rukoustilanteessa, mutta kyllä sitä voidaan niin kuin ihan omalla ymmärrykselläkin paljon ajatella ja käyttäytymistä ohjata. Se on osa hengen hedelmää myöskin, että kun Jeesuksessa on armo ja totuus, niin se armo, se niin kuin enemmän kuuluu sinne menneisiin tekoihin, että kun ne viedään Jeesuksen ristijuureen, niin saadaan anteeksi. Mutta totuus kuuluu tähän hetkeen, tulevaisuuteen, ja se totuus löytyy Raamatusta tai sähköraamatusta, että sieltä se löytyy, mikä on syntiä, mikä on oikein ja mikä väärin. Kyllä, ja ihan se, että ei tule kenellekään sellaisia paineita, että eikö mun niinku uskon elämä nyt riitä tai mun rukous. Isä Jumala kuulee kaikki rukoukset. Se on tärkeintä, että mä lähestyn häntä. Mutta jotenkin tämä teksti vaan niin kuin motivoi siihen, että miten mä voisin toimia enemmän Jeesuksen tavoin. Musta on hyvä elämässä, hengellisessä elämässä olla haasteita ja mennä niin kuin niitä kohti. Niin, eihän meistä kenestäkään Jeesusta tule, onneksi. Ei todellakaan. mutta hänestä voi niin kuin oppia ottaa ja se on niin kuin tärkeintä, että aina kyselee, Herra, mikä olisi sun tahtos tämän asian suhteen, että ottaa sen aikalisään ennen kuin sanoo tai ennen kuin toimii tai ennen kuin tekee päätöksen, niin rukoilee, että Herra näytä merkkien kautta tai mikä nyt sun hyvä tahtos tässä onkin, että mikä on sun niin kuin päätös tässä tärkeässä asiassa. Joo, kyllä. Ja me voitaisiin mennä nyt varmaan rukoukseen tässä. Kiitos Jeesus, että tulit maan päälle ja kerroit, mikä Isä on ja valmistit meille tien taivaaseen, menit taivaaseen meille tekemään sijaa. Kiitos, että Herra sun tahtos on, että kaikki pelastuisivat ja nyt rukoillaan, että ne katsojista, jotka ei ole vielä pelastuneita, niin pelastuvat ja jos Herra nyt joku katsoja tuntee sydämessä, että minä olen semmoinen, niin anna hänelle pelastus Jeesuksen ristin kuoleman ja kuolleista nousemisen kautta sillä lailla, että hän saa uuden elämän Jeesuksessa. Jeesus, sinun arvokkaassa juutalaisessa nimessä ja veressä. Aamen. Aamen. On Herran Jeesukseen.
Päivä tuo valtavaa, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tulevaa. Sillä ei surua eikä kuormaa kanneta. Sairaus poissa on sekä muistot tappion. Pääsen luokse Herrani, joka kuoli estäni. Päivä tuo ihana on tulevaa. Päivä tuo valtavaa, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tulevaa. Tahdothan sinäkin tulla taivaan kotiin. Anna siis syömesi täysin Jeesuksellesi. Jos vain Herraan uskomme, taivaan maassa kohtaamme. Päivä tuo ihana on tulevaa. Päivä tuo valtavaa, kun saan Herran kohdata. Silloin katson kasvoihin tuon rakkaan kalliin mestarin. Ja hän tarttuu käteen mun ja levon antaa siunatun. Päivä tuo ihana on tulevaa. Kiitos, kunnia ja valta, viisaus, voima, väkevyys. Kiitos, kunnia ja valta, iankaikkinen on Herran Jeesuksen.